kirkkohäät ovat hyvin tärkeä juttu. En missään nimessä menisi Päivin kanssa missä maistraatissa naimisiin. Häh? Niin, otin nyt Päivin tässä esimerkiksi vain niin kuin kaikista naisista, että ihan turha ajatella, että olisi jollakin tavalla rakastunut Päiviin, ei pidä paikkaansa, että olisi edes ihastunut palavasti tai jotain. Ihan turha virnuilla siinä nyt, että Topi Petteri sisimmästään nyt lipsautti jonkun totuuden, että et ole yhtään minun tyyppiä, niin et yhtään tuollainen aggressiivinen kasarihoro. Tai et millään tavalla horo, mutta tuollainen veteraanipissis.